Hyvää iltaa, erittäin paljon tervetuloa Ursan esitelmätilaisuuteen. Tänään meillä ollaan melko isojen asioiden äärellä. Maailmankaikkeuden ajateltiin tosi pitkään olevan sellainen kuin se on nyt, aina ollut samankokoinen, muuttumaton ja staattinen. Pian kuitenkin teoriat ja havainnot vahvisti, että maailmankaikkeus laajenee. Ja vuonna 1998 havaittiin, että itse asiassa sepäs näyttää laajenevan kiihtyvällä nopeudella. Ja tässä vaiheessa kuvioihin astui tämmöinen uusi käsite, pimeä energia. Tämänhetkistä laajenemisnopeutta kuvaa tämmöinen luku nimeltä Hubble-vakio, jonka arvoa voidaan määrittää havaitsemalla erilaisia kosmoksen kohteita, kuten muuttuvia tähtiä ja supernovia. Ja sitten taas toisaalta kosminen mikroaaltotausta tarjoaa tällaisen vaihtoehtoisen tavan määrittää maailmankaikkeuden laajenemisnopeutta. Mutta tässä viime vuosina on kuitenkin paljastunut, että kun me mitataan Hublen vakio eri tavoilla, niin ne vakiot ei enää täsmää, ja tämä kysymys on hiljalleen noussut kosmologian suurimmaksi havaintoihin liittyväksi ongelmaksi. Nyt meitä kiinnostaa se, että miten maailmankaikkeus laajenee, miten sen laajenemisnopeutta mitataan, miten se laajenemisnopeus muuttuu, ja miten kosmologit nyt lähestyy tätä Hublen vakion määrittämisen ongelmaa. Ja tänä iltana meille on tullut tästä puhumaan Planck-tiimissä mukana ollut yliopistotutkija ja kosmologi Elina Keihänen Helsingin yliopistosta. Tervetuloa. Hyvää iltaa ja tervetuloa minunkin puolestani seuraamaan tätä esitelmää, jonka aiheena on laajeneva maailmankaikkeus. Kun me katsomme taivaalle pimeänä yönä, siellä voi nähdä useita tuhansia tähtiä. Ja lähestulkoon kaikki nämä paljalla silmällä erottuvat kohteet kuuluvat meidän omaan linnunrataamme. Kaukoputkella voi sitten nähdä paljon enemmän kohteita. Silti noin 100 vuotta sitten kuviteltiin, että kaikki taivaan kohteet ovat osa tätä samaa meidän linnunrataa, että linnunrata on koko maailmankaikkeus ja että tämä maailmankaikkeus on staattinen ja pysyvä. Nykyään tiedetään, että näin ei ole, vaan linnunrata on vain yksi galaksi monien joukossa ja suuressa mittakaavassa maailmankaikkeus itse asiassa laajenee. Mä aloittaisin tämän asian käsittelyn tällaisella pienellä historiallisella katsauksella. Ja maailmankaikkeuden laajenemisen teoreettinen perusta on Einsteinin yleisessä suhteellisuusteoriassa. Einstein julkaisi yleisen suhteellisuusteorian vuonna 1915. Ja 1906 oli tullut tämä suppea suhteellisuusteoria. Ja suppea suhteellisuusteoria on se, minkä suuri yleisö yleensä tuntee suhteellisuusteoriana. Siihen liittyy nämä kaikki eri tahtiin käyvät kellot ja kaksoisparadoksit ja tällaiset asiat. Mutta yleinen suhteellisuusteoria on gravitaation eli painovoiman teoria. Ja se ennustaa oikein sellaisia ilmiöitä, kuten Merkuriuksen radan perihelin kiertymä ja valon taipuminen gravitaatiokentässä. Ja nykypäivänä, kun suunnitellaan GPS-satelliitteja, niin niissä on otettava suhteellisuusteoria huomioon, jotta ratalaskut olisivat riittävän tarkkoja. Ja tämä vanha newtonilainen painovoiman teoria, se voidaan ajatella, että se on approksimaatio tästä yleisestä suhteellisuusteoriasta. Ja se toimii hyvin niin kauan, kun gravitaatiokenttä on suhteellisen heikko. No, Alexander Friedman oli sitten venäläinen fyysikko ja matemaatikko. Ja hän keksi soveltaa Einsteinin yhtälöitä koko maailmankaikkeuden mittakaavaan. Ja hän johti yhtälöt, jotka nykyisin tunnetaan Friedmanin yhtälöinä. Ja nämä yhtälöt osoittaa sen, että suhteellisuusteorian mukainen maailmankaikkeus ei oikein pysy aloillaan. Se väkisinkin joko laajenee tai supistuu. Mutta tuohon aikaan tämä näytti olevan ristiriidassa havaintojen kanssa, koska luultiin, että meidän oma galaksi on koko maailmankaikkeus ja ei meidän galaksi tai linnunrata mihinkään laajene. Ja sen vuoksi Einstein lisäsi yhtälöihinsä tämän surullisen kuuluisan kosmologisen vakion,
jonka ainoa tarkoitus oli kumota tämä laajeneminen. Myöhemmin sitten, kun selvisi, että maailmankaikkeus tosiasiassa laajenee, niin Einstein poisti tämän kosmologisen vakion ja kutsui sitä suurimmaksi virheekseen. Kun sitten mennään havaintoihin, niin pitää mennä ajassa niinkin kauas kuin vuoteen 1912, eli aikaan ennen suhteellisuusteorian julkistamista. Ja tällainen amerikkalainen tähtitieteilijä Vesto Slipher teki sellaisen havainnon. Hän tutki tällaisia taivaan kohteita kuin kierteissumut, ja hän havaitsi, että niiden spektrit ovat systemaattisesti punasiirtyneet, eli ne näyttävät liikkuvan meistä poispäin. Mutta Slipher ei kuitenkaan kyennyt antamaan tälle havainnolle mitään kosmologista tulkintaa. Nykyisin tiedetään, että nämä kierteissumut on itse asiassa toisia galakseja. Andromedan galaksi on esimerkki tällaisesta. No, ensimmäinen, joka oivalsi, että maailmankaikkeus laajenee, oli belgialainen pappi ja matemaatikko nimeltä Georges Lemaître. Ja hän oli siis ensimmäinen, joka ymmärsi, että tämä Slipherin havaitsema näiden kierteissumujen punasiirtymä, että se tarkoittaa, että maailmankaikkeus laajenee, ja se punasiirtymä johtuu siitä. Ja hän myös määritti yhteyden kierteissumujen etäisyyden ja etääntymisnopeuden välille, ja antoi ensimmäisen numerisen arvon vakiolle, joka nykyisin tunnetaan Hubblen vakiona. Ja tällä oivalluksella oli valtava merkitys kosmologialle, koska jos maailmankaikkeus laajenee, niin sehän tarkoittaa, että se on aiemmin ollut pienempi. Ja tämä johti sitten alkuräjähdysteorian syntyyn. Lemaître kuitenkin julkisti nämä tuloksensa sellaisessa belgialaisessa lehdessä, pienilevikkisessä lehdessä, joka ei saanut kovin suurta yleisöä, ja sen takia nämä hänen havaintonsa jäi aika pitkälti pimentoon. Ja laajempaan tietoisuuteen maailmankaikkeuden laajeneminen tuli sitten Edwin Hubblen kautta. Hubble oli amerikkalainen tähtitieteilijä, ja hän tutki näitä samoja kohteita kuin Lemaître, eli kierteissumuja. Hän mittasi niiden etäisyyksiä käyttäen menetelmää, joka perustuu kefeideihin. Mä palaan näihin kefeideihin vielä myöhemmin. Ja hän onnistui osoittamaan, että nämä sumut on itse asiassa kaukana meidän oman linnunratamme ulkopuolella, että ne on toisia galakseja. Hän osoitti myös, että niiden loittonemisnopeus on verrannollinen etäisyyteen, ja määritti arvon tälle verrannollisuuskertoimelle, joka nykyään tunnetaan nimellä Hubblen vakio. Hän sai sille arvon 500 kilometriä sekunnissa per megaparsec, josta nykyisin tiedetään, että toi on pahasti yläkanttiin. Ja se johtui siitä, että hänen etäisyysmittauksensa olivat pielessä. Ne oli kuitenkin kaikki sillä lailla samalla tavalla pielessä, että kun hän sitten plottasi, tässä kuvassa on nyt piirretty tuo mitattu etääntymisnopeus tuon etäisyyden funktiona. Niin siinä näkyy kuitenkin tämä oikeamuotoinen tuommoinen lineaarinen riippuvuus, ainoastaan tai tuo kulmakerroin on pielessä. No, tämä Lemaitren ja Hubblen löytämä yhteys etäisyyden ja etääntymisnopeuden välillä tunnetaan nykyään nimellä Hubblen-Lemaitren laki. Ja se voidaan kirjoittaa tuolla sen muotoon. Hetkinen vaan, kun löydän tästä tämän laserin. Eli jos D on galaksin etäisyys, niin sen loittonemisnopeus on siihen suoraan verrannollinen. Ja tämä verrannollisuuskerroin on nimeltään Hubblen vakio. Tämä laki tunnettiin pitkään nimellä Hubblen laki, mutta sitten viime vuonna kansainvälinen tähtitieteilijöiden järjestö IAU teki suosituksen, että tästä laista alettaisiin käyttää nimeä Hubblen-Lemaitren laki, että kunnia menisi sinne, minne kuuluu, eli sekä Hubblelle että Georges Lemaitrelle.
tämän Hubblen vakion arvio nykypäivänä liikkuu välillä 67-74 kilometriä per megaparsec. Ja yksikkö on tosiaan kilometriä sekunnissa per megaparsec. Ja tämä megaparsec tässä on tämmöinen yleisesti kosmologiassa käytetty pituuden mittayksikkö. Se vastaa vähän yli 3 miljoonaa valovuotta tai 30 miljardia kilometriä. Ja se on vastaa tyypillistä kahden galaksin välistä etäisyyttä. Esimerkiksi Andromedan galaksi on etäisyydellä 0,78 megaparsekkia meistä. Ja pisimmät etäisyydet, mitä sitten tulee vastaan, eli tämän havaittavissa olevan maailmankaikkeuden koko läpimitta, niin on sitten kymmeniä tuhansia megaparsekkeja. Ja jos nyt Hubblen vakion arvo on esimerkiksi 70 kilometriä sekunnissa per megaparsek, niin se nyt tarkoittaa, että jos jokin kohde on meistä megaparsekin etäisyydellä, niin se etäisyys kasvaa joka sekunti 70 kilometrillä. Tai jos etäisyys on 2 megaparsekkia, niin se etäisyys kasvaa 140 kilometriä joka sekunti. Tämä Hubblen-Lemaitren laki pätee kuitenkin ainoastaan suhteellisen lyhyillä etäisyyksillä ja lyhyillä kosmologisessa mittakaavassa, eli sanotaan noin 1000 megaparsekkia lyhyimmillä etäisyyksillä. Sitä pidemmillä etäisyyksillä meidän pitää ottaa huomioon se, että laajenemisnopeus on muuttunut siinä aikana, kun valo on kulkenut tästä kohteesta meihin. Ja jos nyt katsoo tuota mittayksikköä, niin siinä jaetaan 2 pituutta keskenään, kilometri jaetaan megaparsekilla, eli oikeastaan tuo mittayksikkö on 1 per aikayksikkö. Mä voin pyöräyttää sen ympäri, laskea mitä on 1 per Hubblen vakio ja saan siitä aikayksikön. Ja tämä 1 per Hubblen vakio, se on noin 14 miljardia vuotta ja se antaa tämmöisen kosmologisen aikaskaalan. Kuinka paljon aikaa pitää kulua, että maailmankaikkeus ehtii laajeta jollain merkittävällä tekijällä. Ja se antaa myös sitten semmoisen karkean suuruusluokka-arvion sille, että mitä maailmankaikkeuden ikä saattaisi olla. No, Hubblen vakio on vakio ainoastaan paikan suhteen. Eli laajenemisnopeus muuttuu ajan mukana. Ja tässä nyt on tällaista terminologiaa, että se hetkellinen laajenemisnopeus, joka on siis ajan funktio, niin sitä kuvaa Hubblen parametri, jota merkitään isolla H:lla. Ja sen arvo tällä hetkellä on sitten Hubblen vakio, ja sitä merkitään H:lla, jossa on sitten alaindeksi 0. Tämä laajenemisnopeuden muuttuminen ajan funktiona voidaan laskea yleisen suhteellisuusteorian perusteella, kun tunnetaan Hubblen vakio, eli se tämänhetkinen arvo, sekä maailmankaikkeuden ainekoostumus. Ja tähän asiaan mä palaan vielä myöhemmin tässä esitelmässä. No, Hubblen vakion määrittäminen havainnoista on periaatteessa yksinkertaista. Eli mitataan kohteen etääntymisnopeus ja etäisyys ja jaetaan ne keskenään. Ja nopeus, sen määrittäminen on tässä se helppo osuus, koska se saadaan suoraan punasiirtymästä. Eli näiden galaksien spektreissä on spektriviivoja, joiden paikat tunnetaan hyvin. Ne määräytyy atomien rakenteesta. Kun sitten tämmöinen galaksi liikkuu meistä poispäin, niin nämä spektriviivat siirtyy kohti punaisen valon suuntaa, eli siis suuremmille aallonpituuksille. Ja punasiirtymää, siitä käytetään tällaista symbolia Z. Ja upsista, nyt meni liian pitkälle. Eli sitä punasiirtymää merkitään symbolilla Z, joka kertoo tämän aallonpituuden suhteellisen muutoksen. Eli jos punasiirtymä on esimerkiksi 0,1, niin se kertoo, että spektriviivat on siirtyneet 10%
suuremmille aallonpituuksille. Tai jos punasiirtymä on yksi, niin aallonpituudet on kaksinkertaistuneet. Eli Z on luku, joka voi olla mitä tahansa nollasta ylöspäin. Ja kaukaisimmat taivaan kohteet, mitä on havaittu, ne on punasiirtymillä vähän yli 10. Tämä etäisyyden mittaaminen onkin sitten vaikeampi homma. Mistä voidaan tietää, että onko joku galaksi, onko se suuri ja kaukana vai kenties pienempi ja lähellä? Tai onko se vain hyvin kirkas ja kaukana vai himmeämpi ja lähellä? Kun galaksista tulevassa valossa ei ole mitään tämmöistä aikamerkkiä, mistä näkisi, kuinka kaukaa se tulee. No, etäisyyden määrittämiseen on erilaisia keinoja. Usein ne pohjautuu tällaisiin standardikynttilöihin, eli sellaisiin taivaan objekteihin, joiden luminositeetti, eli tämmöinen tämä absoluuttinen sisäinen kirkkaus, tunnetaan jollakin perusteella. Ja yksi tällainen paljon käytetty on kefeidit. Tämä on juuri se menetelmä, mitä myöskin Hubble itse käytti. Ja kefeidit on tällaisia muuttuvia tähtiä, joiden sykkimisjakson ja kirkkauden välillä on yhteys. Hyvin tunnettu yhteys, joka tunnetaan nimellä Haki, nimetty Henrietta Leavittin mukaan, joka tämän yhteyden löysi. Ja mitä kirkkaampi kefeidi, sitä hitaammin se sykkii. Ja tämä menetelmä menee nyt sillä lailla, että kefeidistä mitataan sen sykkimisjakso, sitä saadaan määritettyä sen absoluuttinen kirkkaus. Ja sitten kun sitä verrataan havaittuun kirkkauteen, niin saadaan määritettyä tämän galaksin tai kefeidin etäisyys. Mitä himmeämpänä se näkyy, niin sitä kauempana se on. No, sitten tämä, että maailmankaikkeus laajenee, niin sehän ei suinkaan tarkoita sitä, että me olemme jotenkin maailmankaikkeuden keskipisteessä ja kaikki muu liikkuu meistä poispäin, vaan tämä laajeneminen tapahtuu kaikkialla samalla tavalla. Ja tämä kaavio tässä yrittää nyt havainnollistaa tätä ajatusta. Eli tässä nämä värilliset pallukat edustaa galakseja ja tuo vaakasuora viiva on sitten maailmankaikkeus. Ja tässä kuvassa aika kulkee ylhäältä alaspäin, eli tässä on niin kuin kuvattu maailmankaikkeus kolmena perättäisenä ajanhetkenä. Ja nyt voidaan ajatella, että maailmankaikkeus on ikään kuin tämmöinen kuminauha, joka venyy, ja sen mukana nämä kaikki galaksit siirtyy kauemmas toisistaan. Ja jos nyt me olemme tuossa keltaisessa galaksissa, niin siitä kun katsoo kumpaan tahansa suuntaan, niin kaikki muut galaksit näyttää etääntyvän. Etäisyys niihin kasvaa sitä voimakkaammin, mitä kauempana se toinen galaksi on. Mutta yhtä hyvin me voitaisiin katsoa tätä tilannetta tuosta sinisestä galaksista katsoen. Ja siellä havaitaan ihan sama asia, että kaikki muut galaksit näyttää loittonevan. Ja tässä yhteydessä on nyt jonkun verran harhaanjohtavaa puhua nopeudesta, koska nämä galaksit ei varsinaisesti liiku minnekään. Ei oikeastaan ole mitään, minkä suhteen liikkua. Ennemminkin on kyse siitä, että näiden galaksien väliin jatkuvasti syntyy lisää tilaa tämän laajenemisen seurauksena. Ja sen vuoksi kosmologiassa Hubblen ja Lemaitren laki yleensä kirjoitetaan muodossa, jossa ei esiinny nopeutta, vaan tämä sama asia ilmaistaan lakina, jossa tämä nopeus on korvattu punasiirtymällä, koska punasiirtymä on kuitenkin tässä se suura, jota suoraan pystytään havainnoimaan. Eli tällä lailla kirjoitettuna tämä laki sanoo, että valon nopeus, eli C kertaa punasiirtymä, on verrannollinen galaksin etäisyyteen D. Ja tuo verrannollisuuskerroin H0 on se sama Hubblen vakio, joka tuossa esiintyi jo aikaisemminkin. Eli sama laki on tässä vaan nyt kirjoitettu toisenlaisissa yksiköissä.
Sitten, mistä me tiedetään, että maailmankaikkeus todella ja laajenee? Että voisiko tälle havaitulle punasiirtymälle olla kenties joku muu selitys, jonkinlainen valon väsyminen tai jokin tällainen? Niin tämän ymmärtämiseksi meidän pitää nyt ensin katsoa, että miten tämä kosmologinen punasiirtymä muodostuu. Ja sitä varten minulla on tässä tämmöinen yksinkertaistettu esimerkki. Eli kuvitellaan nyt, että meillä on kaukainen galaksi punasiirtymällä 0,5. Tämä vastaa suurin piirtein etäisyyttä 2000 megaparsekkia. Ja täältä kaukaisesta galaksista siellä on tähti, joka säteisen valon aallonpituudella. Se lähettää matkaan yhden tuollaisen aaltomuodon. Ja nyt me sitten seurataan tätä aaltomuotoa, kun se etenee avaruuden halki meitä kohti ja katsotaan, mitä sille tapahtuu. No, sen aallon etupää lähtee liikkeelle ensin ja sittenkin hyvin pienen ajan päästä tulee tuo aallon jälkipää tai häntäpää perässä. Mulle on jäänyt tuonne vahingossa tästä aikaisemmasta versiosta väärät lukemat tuohon näihin slaideihin. Tuossa pitäisi lukea 400 nanometriä ja tuolla myöskin 400 nanometriä. Mutta kuitenkin, silloin kun tämä aallon häntäpää on ehtinyt siihen, missä aallon etupää oli äsken, niin maailmankaikkeus on ehtinyt laajentua hiukan, tietenkin jollakin hirvittävän pienellä määrällä, mutta periaatteessa kyllä. Ja sen vuoksi tämä aallon häntäpää joutuu kulkemaan aavistuksen verran pidemmän matkan kuin etupää. Ja tämä on ilmiö, joka kasautuu ja kumuloituu koko ajan. Ja sen takia aallon häntä jää vähitellen jälkeen tästä etupäästä. Ja kun on kulunut 1 000 000 vuotta ja tämä valo on taivaltanut 1 000 000 000 valovuoden matkan, niin tämä häntä on ehtinyt jäädä jo 3 nanometrin sadasosaa jälkeen. Ja sitten 6 miljardia vuotta myöhemmin, kun tämä valo vihdoin saapuu tänne meidän detektoriin, niin tuo viivästymä on kasvanut jo 200 nanometriin. Eli koko, ja mitä siinä havaitaan, on, että tämä valon koko aallon pituus ei olekaan enää 400 nanometriä, vaan 600. Tuolla näköjään taas kirjoitusvirhe, ei suinkaan 600 metriä sentään, vaan 600 nanometriä. Joten tämä valo, joka sitä saapuu meidän kaukoputkeen, ei ole enää sinistä, vaan se on punasiirtynyt ja muuttunut punaiseksi valoksi. Ja tämä kaikkihan johtui nyt siis siitä, että myöhemmin liikkeelle lähtenyt valo on joutunut kulkemaan pidemmän matkan. Se jää jatkuvasti aikaisemmin lähteneestä valosta jälkeen, aallonpituus venyy ja siitä seuraa tämä kosmologinen punasiirtymä. Ja punasiirtymän ja maailmankaikkeuden laajenemisen välillä on yksinkertainen relaatio, joka kertoo, että punasiirtymä kertoo suoraan, millä tekijällä maailmankaikkeus on laajentunut sen jälkeen, kun valo lähti tuota kohteesta liikkeelle. Eli jos punasiirtymä on esimerkiksi 0,1, niin maailmankaikkeus on laajentunut 10%, eli kaikki välimatkat on pidentyneet 10%. Tai niin kuin tässä esimerkissä, jos punasiirtymä oli 0,5, niin kaikki välimatkat on pidentyneet 1,5-kertaisiksi. No sitten tätä samaa ajatteluahan voisi soveltaa mihin tahansa ajasta riippuvaan ilmiöön. Eli leikitellään nyt seuraavaksi tämmöisellä ajatuksella, että sen sinistä valoa säteilevän tähden sijaan siellä kaukaisessa galaksissa alienit näyttää meille elokuvaa valtavalta ruudulta. Ne esittää meille ensimmäistä Star Wars tähtien sota elokuvaa valtavalta valkokankaalta, joka on suunnattu meihin päin. Ja katsotaan, mitä tapahtuu.
ensimmäisinä. Kun alkutekstit pyörii, niin lähtee liikkeelle ensimmäiset. Ja sitten 2 tuntia myöhemmin, kun ollaan ehditty tuohon loppukohtaukseen, niin lähtee viimeiset fotonit liikkeelle kohti meitä. Ja tässä tapahtuu sitten sama ilmiö kuin tuossa edellä. Eli nämä myöhemmin lähteneet fotonit tai valoaallot jää jälkeen noista ensin lähteneistä. Joten sitten 6 miljardia vuotta myöhemmin, kun me sitten katsotaan kaukoputkella kohti tätä galaksia ja nähdään, että siellä pyörii elokuva, niin mitä tapahtuu on, että ensin me nähdään ne alkutekstit, josta lähti valo ensin liikkeelle, mutta sitten loppukohtaus me nähdäänkin vasta 3 tuntia myöhemmin, koska valo on jäänyt jälkeen tässä matkalla. Eli 2-tuntinen elokuva onkin venynyt 3-tuntiseksi ja kaikki siinä välillä on venynyt samalla lailla. Eli me saadaan seurata tuota Obi-Wan Kenobin ja Darth Vaderin välistä lasermiekkataistelua hidastettuna. Samalla sitten myöskin värit vääristyy pahasti, eli toi Obi-Wan Kenobin sininen miekka varmaankin näkyisi punaisena ja Darth Vaderin punainen on luultavasti siirtynyt infrapuna-alueelle, emme nähdä sitä enää ollenkaan. Ja tämä pätee nyt mihin tahansa tapahtumaan tuolla galaksissa, eli kaikki tapahtumat siellä me nähdään hidastettuina. No, tätähän ei oikeasti tapahdu, tämä oli ajatusleikki, mutta se mitä oikeasti tapahtuu on, kaukaiset galaksit esittää meille elokuvaa nimeltä supernova. Supernovat on tällaisia räjähtäviä tähtiä ja niillä on tämmöinen vähän supernovan tyypistä riippuen tunnusomainen valokäyrä. Eli tyypillisesti supernova kirkastuu ensin muutaman päivän kuluessa ja sen jälkeen alkaa hiljakseen himmentyä. Ja tämä valokäyrän muoto tunnetaan hyvin. Ja jos nyt sitten maailmankaikkeus aidosti laajenee, niin meidän pitäisi huomata, että kaukaisissa galakseissa supernovat näyttää hitaammilta, eli tämä valokäyrä on venynyt. Ja tämä on täsmälleen se, mitä havaitaan. Eli tuossa oikeanpuoleisessa kuvassa on nyt piirretty punasiirtymän funktiona supernovien valokäyrien leveyksiä. Ja ne noudattaa aika nätisti tällaista lineaarista riippuvuutta, aivan niin kuin voisi odottaa laajenemisen perusteella. Ja tämä nyt osoittaa sen, että maailmankaikkeuden laajeneminen on aito ilmiö, eli tässä punasiirtymässä ei ole kyse mistään valon väsymisestä tai tällaisesta. Sitten mä puhuisin vähän kiihtyvästä laajenemisesta. Vuosituhannen vaihteessa tehtiin tällainen yllättävä havainto, että maailmankaikkeuden laajeneminen on itse asiassa kiihtymässä. Ja tämän havainnon teki riippumattomasti 2 tutkimusryhmää, molemmat Amerikassa. Ja nämä tutki näitä samoja supernovia. Ja havaittiin, että kaukaiset supernovat on noin 10% himmeämpiä kuin mitä odotettiin. Ja supernovathan on siis valkoisia kääpiöitä, jotka on tulleet elinkaarensa loppuun ja nyt sitten räjähtävät supernovana. Ja sen lisäksi, että niillä on hyvin tunnettu valokäyrä, niillä on myös hyvin tunnettu maksimiluminositeetti, eli niitä voidaan käyttää standardikynttilöinä. Eli kun tunnetaan supernovan oikea kirkkaus ja sitten sitä verrataan havaittuun kirkkauteen ja sitä voidaan määrittää, kuinka kaukana tämä supernova on. No, meillähän on tämä Hubblen ja Lemaitren laki, joka kytkee toisiinsa etäisyyden ja punasiirtymän, mutta se pätee vain kosmologisessa mittakaavassa lyhyillä etäisyyksillä, eli punasiirtymillä, jotka on paljon pienempiä kuin 1. Tuo merkintä tuossa
matemaattinen merkintä, joka tarkoittaa, että Z on paljon pienempi kuin yksi. Suuremmilla etäisyyksillä tuo yhteys on monimutkaisempi ja se riippuu maailmankaikkeuden koko laajenemishistoriasta. Ja hyvä uutinenhan tässä on sitten se, että kun jos me havainnosta saadaan määritettyä tuo etäisyyden ja punasiirtymän välinen yhteys, niin siitä me saadaan tietoa maailmankaikkeuden laajenemishistoriasta. Ja tämä oli juuri se, mitä nämä supernova-tiimit oli tutkimassa. Ja yllättävä tulos tästä oli, että maailmankaikkeuden laajeneminen on alkanut kiihtyä. Ja tämä siirtyminen hidastuvasta kiihtyvään laajenemiseen on tapahtunut noin 4 miljardia vuotta sitten. Ja tästä havainnosta nämä tiimit Nobelin fysiikan palkinnon vuonna 2011. Ja tämä kysymys laajenemisnopeuden kiihtymisestä kytkeytyy kysymykseen aineen tästä tilan yhteydessä. Tuolla olisi näyttää olevan kysymys yleisössä. Otetaanko kesken kaiken? Kysymykset sitten tuossa loppupuolella kootusti kaikki. Pitäkää mielessä. Eli me voidaan laskea tämä laajenemisnopeuden ajanfunktiona yleisen suhteellisuustajan teorian perusteella. Siihen tarvitaan, vaan meidän tarvitsee tietää maailmankaikkeuden energiatiheys ja sitten sen tilan yhtälö. Ja tilan yhtälö tarkoittaa sitä, miten tämän aineen paine riippuu energiatiheydestä. Ja se puolestaan kertoo sen, miten energiatiheys muuttuu laajenemisen myötä. No, kun kosmologiassa puhutaan materiasta, niin tarkoitetaan ainetta, jonka paine on hyvin vähäinen. Ja tähän kategoriaan kuuluu kaikki tämä tavanomainen aine, mistä kaikki esineet täällä huoneessa ja me ihmiset esimerkiksi koostumme, protoneita ja elektroneita. Ja siihen kuuluu myöskin niin sanottu kylmä pimeä aine. Eli tämä jaottelu tässä nyt ei tee sikäli eroa tavallisen ja pimeän aineen välillä, että niillä on kuitenkin sama tilan yhtälö, niin tässä laajenemisen yhteydessä ne käyttäytyy samalla tavalla. No, materia käyttäytyy niin, että kun tilavuus laajenee kaksinkertaiseksi, niin energiatiheys putoaa puoleen. Tämähän on intuitiivisesti aika selvää. Jos mulla olisi tässä ilmapallo, jonka sisällä mulla on jotain kaasua tai pölyä, ja mä annan sen laajentua kaksinkertaiseen tilavuuteen, niin se aineen tiheys siellä sisällä putoaa puoleen. Ja kun kerran massa on energiaa, niin se tarkoittaa samalla, että energiatiheys putoaa puoleen. Sitten sen lisäksi voi olla säteilyä. Ja tähän kuuluu esimerkiksi kosminen taustasäteily. Ja säteily jäähtyy laajetessaan ja se vaikuttaa tähän energiatiheyteen. Ja säteily käyttäytyy sitten sillä lailla, että energiatiheys laskee verrannollisena tilavuuden potenssiin 4/3. Eli jos tilavuus laajenee 8-kertaiseksi, niin energiatiheys ei putoa 8, vaan 16. Tämä kaikki on ihan tuttua termofysiikasta ja ymmärrettävää, mutta nyt näyttää sitten kuitenkin näiden supernova-havaintojen perusteella siltä, että meillä on vielä kolmaskin energian muoto vaikuttamassa tuohon laajenemiseen, eli tällainen tyhjiöenergia. Ja tyhjiöenergia, sen paine on negatiivinen. Ja mitä tarkoittaa negatiivinen paine? Se tarkoittaa sitä, että kun tällainen aine laajenee, niin sen energiatiheys ei suinkaan vähene, vaan pysyy vakiona. Ja tyhjiöenergia johtaa sitten kiihtyvään laajenemiseen.
Ja supernova-havaintojen perusteella vaikuttaa siltä, että tällaista tyhjiöenergiaa on itse asiassa suurin osa maailmankaikkeuden energiatiheydestä, 70%. Ja loput 30% on sitten materiaa. Ja kosmologiassa yleensä käytetään tyhjiöenergiasta nimitystä pimeä energia. Ja tämä on nyt jonkinlainen mysteeri, koska tämmöistä pimeää energiaa ei tunneta mistään muusta yhteydestä. Ei meillä kenelläkään ole laboratorioissa ainetta, jolla on negatiivinen paine. Mutta kuitenkin siltä vaikuttaa, että sitä maailmankaikkeudessa tällaista energiakomponenttia on. No, tämä kiihtyvä laajeneminen oli sitten kuitenkin sillä lailla tervetullut havainto, että se ratkaisi samalla yhden toisen ongelman, nimittäin maailmankaikkeuden ikäkriisin. Nimittäin jos me kuvitellaan, että maailmankaikkeuden energiatiheyttä dominoi tämä tavanomainen materia, niin me saadaan maailmankaikkeuden iäksi arvio, joka on 2/3 Hubblen ajasta, eli noin 9 miljardia vuotta. Ja se on aivan liian vähän, koska me toisaalta tiedetään, että vanhimmat tähdet on 12 tai 13 miljardia vuotta vanhoja. Mutta nyt jos kuitenkin laajeneminen onkin kiihtyvää, niin se tarkoittaa, että se kiihtyy nytten, niin laajeneminen on aiemmin ollut hitaampaa. Ja tämä kaikki laittaa nämä ikämääritykset uusiksi. Ja sitten pimeän energian sekoitetaan mukaan laskuihin, niin maailmankaikkeuden ikäarvio hyppää kertaheitolla isommaksi. Ja tarkin tämänhetkinen arvio on 13,8 miljardia vuotta, mikä sopii hyvin sitten yhteen näiden tähtien ikien arvioiden kanssa. Ja ikäongelma on ratkaistu. Sitten mä puhuisin vielä kosmisesta taustasäteilystä. Eli kosminen mikroaalto taustasäteily, tai englanniksi Cosmic Microwave Background, niin CMB, niin se on sähkömagneettista säteilyä, jota tulee avaruudesta joka suunnasta hyvin tasaisena ja samanlaisena. Ja nykyinen ymmärrys on, että se on jäännössäteilyä varhaisesta maailmankaikkeudesta, siltä ajalta, kun maailmankaikkeuden täytti tiheä ja kuuma plasma. Se on siis sähkömagneettista säteilyä mikroaaltojen aallonpituudella. Ja se on hyvin isotrooppista, eli tulee samanlaisena, katsotaanpa mihin suuntaan tahansa. Ja tämä isotrooppisuus kertoo, että se on kosmologista alkuperää, eikä voi olla peräisin esimerkiksi meidän omasta galaksista. Se noudattaa hyvin tarkkaan mustan kappaleen spektriä. Ja se kertoo, että tämä säteily on peräisin jostain, joka on ollut riittävän kuumaa ja riittävän tiheää ollakseen termisessä tasapainossa. Eli se kertoo, että maailmankaikkeus siihen aikaan, kun tämä säteily on muodostunut, on ollut tässä kuumassa ja tiheässä tilassa. Ja tätä pidetään nykyisin vahvimpana todisteena alkuräjähdysteorian puolesta. Se, että tämä kosminen taustasäteily ylipäätään on olemassa. Tämän säteilyn löysi Arno Penzias ja Robert Wilson vuonna 1964 ja saivat Nobelin palkinnon tästä havainnostaan sitten vain ihan pari vuotta myöhemmin. Tässä on sitten kuva, joka pyrkii havainnollistamaan sitä, miten taustasäteily on saanut alkunsa. Eli kun maailmankaikkeuden ikä oli noin 300 000 vuotta, niin sen täytti kuuma ja tiheä plasma. Siinä oli protoneita ja muita atomiytimiä ja elektroneja sekaisin termisessä tasapainossa. Ja tällaisessa plasmassa ei valo eikä mukaan säteily pääse etenemään. Sitten kun
maailmankaikkeuden ikä oli noin 380 000 vuotta ja lämpötila oli laskenut 3000 kelviniin, niin tapahtui jotain merkittävää. Eli tässä lämpötilassa elektronien lämpöliike ei enää riittänyt pitämään niitä erillään protoneista, vaan elektronit alkoi sitoutua protoneihin ja muihin atomiytimiin ja muodostaa neutraaleita atomeita. Ja sen jälkeen valo pääsi etenemään vapaasti tässä aineessa. Ja nämä tuosta alkuperäisestä primordiaalisesta plasmasta karanneet fotonit on nyt niitä, mitä me nyt havaitaan kosmisena taustasäteilynä. Ja silloin, kun tämä säteily on saanut, on muodostunut, niin tämä on ollut näkyvää valoa. Mutta sen jälkeen maailmankaikkeuden laajenemisen myötä se on jäähtynyt ja punasiirtynyt ja on nyt siis mikroaaltojen aallonpituudella. Ja lämpötila on laskenut tuosta 3000 kelvinistä 2,7 kelviniin. No nyt sitten viime vuosina taustasäteilyn epäisotropia on ollut kiivaan tutkimuksen kohteena. Eli kuten mä sanoin, että taustasäteily on erittäin isotrooppista, eli samanlaista joka suunnassa, mutta ei kuitenkaan aivan täysin. Siinä on pienen pieniä lämpötila- tai tiheysvaihteluita, luokkaa noin 1/100. Ja tämä epäisotropia on nyt kosmologin aarreaitta, koska se sisältää erittäin paljon informaatiota siitä, minkälainen oli varhainen maailmankaikkeus siihen aikaan, kun tämä säteily muodostui. Ja tässä kuvassa on nyt otettu kartta taustasäteilystä koko taivaanpallolta ja sitten levitetty se tällaiseksi projektioksi. Ja nuo punaiset pisteet on hiukan lämpimämpiä kohtia ja siniset on viileämpiä kohtia. Ja nyt kun me tutkitaan tätä taustasäteilyn epäisotropiaa, niin siinä ei olla niinkään kiinnostuneita siitä, että onko nyt tuossa kohtaa lämpimämpi kohta ja tuossa kylmempi kohta vai päinvastoin, vaan se kiinnostava informaatio on siinä, että kuinka paljon minkäkin kokoista rakennetta tässä kartassa on. Ja sitä varten tästä kartasta lasketaan tuollainen kulmatehospektri, mikä sisältää sen mielenkiintoisen informaation, kuinka paljon on minkäkin kokoista rakennetta. No, tämä kartta tässä on Planck-satelliitin mittaama. Ja Planck on nyt kolmas taustasäteilyn epäisotropiaa mittaava satelliitti. Ensimmäinen oli amerikkalaisten COBE, eli NASAn satelliitti, ja sen resoluutio riitti juuri ja juuri siihen, että pystyttiin havaitsemaan, että jotain epäisotropiaa siellä on. Ja tästä havainnosta napsahti sitten COBE-tiimille taas Nobelin palkinto. Seuraavana oli sitten WMAP, joka oli myöskin NASAn satelliitti, ja se kartoitti taustasäteilyn jo sitten huomattavasti tarkempin. Ja viimeisin sana on sitten Planck, joka on Euroopan avaruusjärjestön satelliitti. Ja tässä Planckissa on ollut Suomikin mukana sekä laiterakentamisessa että sitten data-analyysissä. Ja Planckin data-analyysin parissa olen minäkin tehnyt suuren osan työuraani. No, kun nyt sitten havainnoista on saatu määritettyä tämä taustasäteilyn epäisotropian kulmatehospektri, niin sitä voidaan sitten yrittää mallintaa. Eli lasketaan teoriasta, miltä tuon kulmatehospektrin pitäisi näyttää, ja sitten verrataan teoriaa ja havaintoja. Ja nyt osoittautuu, että tämän kulmatehospektrin sen selittää erittäin tarkasti tämmöinen malli, josta käytetään nimitystä kosmologian standardimalli tai lambda CDM. Lambda tuossa viittaa pimeään energiaan ja CDM on kylmä pimeä aine
Cold Dark Matter. Tässä mallissa on 6 vapaata parametria, joita säätämällä ylös ja alas voidaan säätää tuota mallia niin, että se saadaan sopimaan havaintoihin. Ja samalla saadaan sitten määritettyä näiden vapaiden parametrien arvot. Ja tämän analyysin perusteella tiedämme, että maailmankaikkeuden energiatiheydestä ainoastaan 5% on tätä tavanomaista, eli baryonista ainetta, atomeita. 26% on kylmää pimeää ainetta, eli jotakin tuntemattomia hiukkasia, joilla on kuitenkin sama tilanyhtälö kuin tavallisella aineella. Ja 69% on sitten pimeää energiaa. Ja maailmankaikkeuden iäksi saadaan 13,8 miljardia vuotta. Näistä havainnoista saadaan sitten myöskin arvio Hubblen vakiolle. Tässä kuvassa nyt Hubblen vakio on tämä keskimmäinen paneeli. Tuossa yllä ja alla on jotain muita malliin liittyviä parametreja. Ja tämä kuva nyt kuvaa sitä, miten näiden Hubblen vakion määrityksen tarkkuus on parantunut ajan mukana. Nämä on kaikki nyt taustasäteilyyn liittyviä tuloksia. Eli tuo vasemmanpuoleisin vihreä pallukka virherajoineen on tilanne ennen VMAP-satelliittia. Sitten nämä eri siniset pallot on VMAP-satelliitin eri tuloksia. Ja viimeisenä oikealla 3 punaista palloa on Planckin tuloksia. Tuo ensimmäinen punainen pallukka on ensimmäinen Planckin datan julkistus. Siihen asti oli käsitelty vähän yli vuosi sitä koko 4 vuoden datasetista, jonka Planck keräsi. Ja viimeisenä oikealla on sitten Planckin viimeisin sana. Ja voitte nähdä, miten virherajat on nyt kutistuneet niin pieniksi, että niitä tuskin erottaa tuosta kuvasta. Ja Planckista saadaan ehkä tämän hetken tarkin ja luotettavin arvio Hubblen vakiolle, ja se on 67,7 kilometriä sekunnissa per megaparsec. No sitten kuitenkin samalla, kun nämä virherajat on painuneet alas, niin on tullut aina vaan selvemmäksi se, että meillä on nyt keskenään ristiriidassa olevia mittauksia. Ja tätä on erityisesti tuonut esiin Adam Riis, joka johtaa tämmöistä SUS-tutkimusryhmää. Ja tämä on sama kaveri, joka sai Nobelin palkinnon tästä kiihtyvän laajenemisen löytämisestä. Ja hänen tutkimusryhmänsä on nyt määrittänyt Hubblen vakiota, sanotaanko tälleen perinteisillä menetelmillä, eli gefeidien ja supernovien analyysiin perustuen. Ja he saavat tuloksen, joka on huomattavasti isompi kuin Planckin arvio. No, siinähän ei ole mitään uutta, että meillä on vaihtelevia arvioita Hubblen vakiolle. Tämä koko Hubblen vakion määrityksen historia on ollut varsin poukkoilevaa. Jos muistatte, niin Hubblen ensimmäinen arvio sille oli 500 kilometriä sekunnissa per megaparsec. Se, mikä on nyt uutta, on se, että ensimmäistä kertaa nämä virherajat on nyt niin pieniä, että voidaan oikeasti sanoa, että meillä on ristiriitaisia arvioita tälle Hubblen vakiolle. Ja Riis nyt ei ole aivan yksin tässä, vaan on muitakin määrityksiä, jotka on Planckin kanssa ristiriidassa. Tähän kuvaan on nyt sitten kerätty näitä eri arvioita. Tuolla vasemmalla ylhäällä on Planckin määritys ja Riisin datapiste on tuolla. Ja tuossa on kyllä nyt joku mittaus, mikä asettuu sinne nätisti puoliväliinkin, mutta enimmäkseen nämä näyttää kasautuvan tälleen 2 ryhmäksi. Eli määritykset, jotka perustuu jotenkin tämän Hubblen vakion suoraan määrittämiseen astronomisista havainnoista, ne tuppaa antamaan isompia arvioita. Ja sitten ne menetelmät, jotka perustuu
varhaisen maailmankaikkeuden tutkimiseen ja siihen, että Hubblen vakio jotenkin epäsuorasti määritetään sieltä, niin ne antaa pienempiä arvioita. Ja nyt on täysin mahdollista edelleen, että tässä on kyse pelkästään mittausvirheistä. Eli jompikumpi ryhmä ehkä aliarvioi omat virherajansa, tai siellä on joku systemaattinen, vaikeasti tunnistettava virhelähde. Mutta on myöskin mahdollista, että me seistään tässä jonkin uuden ja merkittävän asian äärellä, että kosmologiassa on kuitenkin vielä jotain, mitä me emme ymmärrä, ja kosmologian standardimallia joudutaan ehkä vielä rukkaamaan. Aika tulee näyttämään. No, tässä tilanteessa paljon toiveita kohdistuu tällaiseen uuteen satelliittihankkeeseen nimeltä Euclid. Tämä Euclid on Euroopan avaruusjärjestön ESAn satelliittihanke. Sen laukaisu on näillä näkymin 2 vuoden päästä. Ja Suomi ja Helsingin yliopisto on mukana tässäkin hankkeessa. Tämän satelliittidatan käsittely on jaettu 9 datankäsittelykeskuksen kesken ympäri Eurooppaa, ja yksi näistä sijaitsee Suomessa. Ja Euclid mittaa 2 asiaa, jotka täydentävät toisiaan. Ensinnäkin se mittaa 10 miljoonien galaksien täsmälliset punasiirtymät ja paikat, ja tästä saadaan entistä tarkempaa tietoa siitä, että miten materia jakautuu maailmankaikkeudessa. Sen lisäksi Euclid mittaa 1 miljardin galaksin muodot ja tämän muodon vääristymän tällaisen ilmiön kuin heikko gravitaatiolinssi-ilmiö kautta. Ja tämä ilmiö, mitä tässä tutkitaan, on englanniksi weak lensing, ja sitten se kääntyy suomeksi vähän kömpelösti nimellä heikko gravitaatiolinssi-ilmiö. Ja siinä on kyse siitä, että kun me katsotaan kaukaista galaksia, niin sitä galaksista tuleva valo taipuilee gravitaatiokentässä matkalla sitä galaksista meille. Ja sen vuoksi tämä galaksin muoto vääristyy. Eli me ikään kuin katsotaan tätä galaksia vääristävän linssin lävitse. Ja tämä on erittäin heikko ilmiö, mutta kun me kartoitetaan tämä vääristymä, niin samalla tullaan mitanneeksi tämä gravitaatiokentän muoto tässä välillä, meidän ja tämän galaksin välillä. Ja tämä antaa meille arvokasta tietoa tästä gravitaatiokentän muodosta ja jakaumasta maailmankaikkeudessa. Ja vaikeutena tässä on tietysti se, että me ei tiedetä näiden galaksien alkuperäisiä muotoja. Nehän ei suinkaan ole mitään täydellisiä palloja, vaan ne on eri tavoin litistyneitä. Ja me ei tiedetä, mitä galaksi on ilmanvääristymää näyttänyt. Mutta sitten kuitenkin, kun me mitataan näitä miljoonittain, niin me voidaan olettaa, että nämä vääristymättömät muodot on jakautuneet näkin satunnaisesti. Ja sen perusteella sitten voidaan sopivilla statistisilla menetelmillä kaivaa tuota esiin se vääristymän vaikutus ja sitä kautta kartoittaa tuo gravitaatiokenttä. Ja Euclidin päämääränä on selvittää, mikä on tämän pimeän aineen ja pimeän energian olemus ja koostumus. Ja siinä samalla saataneen sitten myöskin viimeinen sana tähän Hubblen vakion määrityksen ongelmaan. Kiitoksia. Kiitos. Täälläkö oli jossain, oli kysymys kesken, yes. Kiitos. Ikään kuin sivulauseessa sanoit, että 4 miljardia vuotta sitten tämmöinen supistuva maailmankaikkeus muuttui kiihtyväksi. Kuulinko mä oikein vai kuulinko mä jotain väärin? Se oli kohta ei siinä. Ihan on, en puhunut supistuvaa. Sanotaanko, että tällainen hiljalleen hidastuva laajeneminen muuttui kiihtyväksi, mutta laajenemisesta on kuitenkin ollut kyse. Aivan. Eli ei supistumisesta.
Aivan. Hidastuva laajeneminenkin. Niin, okei, kiitos. Ai, sekin oli kysymys. No, selvä. Sori, että jouduit ottamaan vastausta noin pitkään. Onko lisää kysymyksiä? Rohkeasti vaan. Tämä on tietysti vaikea aihe, mutta vain kysymällä saa lisätietoa. Jos te ette kysy, niin sitten mä rupean kyselemään ja siitä ei tule loppua ollenkaan. Mä kuulin sellaista villiä huhua, että joku tutkisi sitä, että nämä kaksi väärää arviota voisi olla totta samaan aikaan. Onko tämä ihan epätieteellistä vai onko tässä joku perä? Tuohon on vaikea ottaa kantaa niin kuin tietämättä tarkemmin, mitä tuo tarkoittaa, mutta kyllä tämän asian tiimoilta on tutkittu hyvin paljon kaikenlaisia erilaisia selitysmahdollisuuksia. Eikä ole löydetty vielä mitään ilmeistä tapaa selittää ne. Ymmärtääkseni tässä ei ole mitään yhtä ilmeistä muita parempaa selitystä. Ei ainakaan minun tietääkseni. Lisää. Millä tavalla tuo pimeä aine suhtautuu tähän laajenemiseen? No, laajenemisen kannalta pimeä aine ja tavallinen aine on oikeastaan yksi ja sama asia, koska se, miten aine vaikuttaa tuohon laajenemiseen, on tämän tilan yhtälön kautta. Eli miten, mikä tämän aineen paine on ja miten aine itsessään käyttäytyy, kun se laajenee. Ja se on, jos puhutaan niin sanotusta kylmästä pimeästä aineesta, niin se käyttäytyy samalla lailla kuin tavallinenkin aine. Nyt minun pitää keksiä oikeasti sitä kysyttävää. Mä kysyisin siitä Euklidista vielä vähän tarkemmin. Eli minkä tyyppistä hommaa se esimerkiksi tuottaa nyt suomalaisille tutkijoille? Mitä sä esimerkiksi tuut tekemään sen parissa suunnilleen? No, tällä hetkellä, kun tämä satelliitti ei vielä lennä, niin me tehdään tällaista niin kuin valmistelevaa työtä. Eli me tehdään simulaatiota, jolla koitetaan niin kuin mallintaa sitä, että miltä Euklidin data voisi näyttää. Ja sitä ikään kuin sitten kokeeksi analysoidaan ja kehitetään näitä analyysimenetelmiä. Ja sitten aika paljon käytetään energiaa nyt siihen, että saadaan tämä koko kommunikointi näiden 9 datan käsittelykeskuksen välillä toimimaan sillä lailla, että kaikki sitten menee jouhevasti, kun sitä oikeaa dataa rupeaa tulemaan. Ja oikeat data rupeaa tulemaan ja sitten sitä käsitellään ja sitten siitä tehdään analyysiä ja näin. Milloin voisi odottaa suunnilleen, että milloin suuri yleisö saa tietää jotain Euklidin ensimmäisiä tuloksia? Siinä menee kuitenkin joitain vuosia varmaan. Kyllä siihen useita vuosia menee. Emme oikein uskalla antaa mitään aikaa. 2020-luvulla kuitenkin. Vähintään 2 vuotta ehkä voisin sanoa. Joo. Itse asiassa mä voisin vielä kysyä tässä, että mikä on sun tuntumasi kosmologina ja tälleen niin kuin sisäpiiriläisenä, että mitkä fiilikset kosmologipiireissä on ikään kuin näiden ikään kuin eriävien Hubblen niin kuin vakion arvojen suhteen, että mikä, onko se innostunutta, onko se vaan silleen, että no tällaista sattuu, että varmaan tässä nyt jotain kattellaan. No, se varmaan johtuu tästä Hubblen vakion poukkoilevasta historiasta, että tämä nyt ei ole niin kauheasti kuitenkaan aiheuttanut mitään kohua kosmologien joukossa. Ja mä itse asiassa, kun mä valmistelin tätä esitelmää, niin mä tein pientä galluppia mun kollegoiden keskuudessa siitä, mitä mieltä he on tästä. Ja yleisin vastaus oli se, että nämä Ries ja muut tähtitieteilijät, niillä on joku mittausvirhe siinä, että kyllä tämä Planckin se arvio, se on oikea ja se tulee pysymään. Ja Kumpulassa tähtitieteilijät ja kosmologit ottavat siellä yhteen, kiistävät kummalla on virhe. Voi teoreetikot keittää lisää kahvia ja pohtia näitä asioita, mutta loppujen lopuksi tämä asia tulee ratkeamaan sitten uusien havaintojen myötä. Ja niinhän se aina menee, että havainnot ratkaisee. Havainnot ratkaisee, hyvä. Koska täällä ei ole käpälöitä pystyssä, niin kiitos vielä kerran.